Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille and warmly welcome into our Ask project and today's meditation. We are meditating the preparations of the reappearance of the Christ. Sydämellisesti tervetuloa tämän iltaiseen mietiskelyyn ja Ask-projektiimme. Mietiskelemme Kristuksen jälleen tulemisen valmistelemista. In this meditation we are supposed to also rehearse the connection with the hierarchy and contemplate really with the higher ones that what is our part in this great work of preparation. Tässä mietiskelyssä meidän tulisi mietiskellä ja harjoituttaa itseämme työskentelemään hierarkian kanssa ja mietiskelemään näiden korkeimpien olentojen kanssa, mikä on meidän henkilökohtainen tehtävämme tässä valmistelutyössä. I am Tuija Robbins ja minä olen Tuija Robbins. So we have been reading from the book The Reappearance of the Christ. Olemme lukeneet kirjasta Kristuksen jälleen tuleminen. Chapter 2, The World Today, kappaleesta 2, Maailma tänä päivänä. Very interesting section where Tibetan and DK is elaborating how actually Christ, when he was born and how conscious he was already and what kind of challenges he has and what is his crisis. Tiibettiläinen kertoo meille Kristuksen, kun hän syntyi, millä tasolla hän oli tietoisuudessaan ja minkälaisia haasteita hänellä oli ja myöskin hänen kriisistään. So the Christ, or the crisis of Christ is about the will, how the will is going to be implemented in humanity. Kristuksen kriisi koskettaa Jumalan tahtoa, millä lailla ihmiskunnassa tuo tahto tullaan juurruttamaan. So he knew already the meaning of intelligence, hän ymmärsi älykkyyden merkityksen. He was realizing the significance of love. Ja hän ymmärsi tuon rakkauden merkityksen. And its attractive quality. Ja sen puolensa vetävän laadun. But now, what is the challenge for him is to help humanity to the next step. Ja nyt hänen haasteensa on auttaa ihmiskuntaa seuraavaan askeleeseen. So next time when he is coming, he is going to bring the new teaching from Shambhala. Kun hän tulee seuraavan kerran, hän on tuomassa uutta opetusta Shambhalasta. He's coming with his angels and his masters. Hän tulee tulemaan enkeltensä ja mestareiden kanssa. And in that sense it is, I think, very interesting and important question to question oneself that how I am going to be in that work. Am I going to be fitting that work? On mielenkiintoista esittää kysymys itselle, että kuinka oman itsen kohdalla on, kuinka sopiva itse on tälle tulevalle työlle. So let us continue now further in this reading. Ja nyt menemme eteenpäin tässä lukemisessa. So this is coming from chapter 2, as I was saying, and I think it is the page 27, somewhere maybe in the middle. Ja nyt sivulta 27, ehkä jostain sieltä keskeltä. There are in the gospel story, as testimony to this divinely progressing unfoldment, 4 recorded moments wherein this universal or monadic realization showered itself. Evankeliumissa on todistuksena tästä jumalallisesta kehittyvästä avautumisesta 4 muistiin kirjattua hetkeä, joissa tämä universaalinen tai monadinen tiedostaminen ilmenee. Let us look at each one of them for a moment. Tarkastelkaamme niitä jokaista hetken aikaa. And of course we contemplate at the same time. Ja pohdiskelemme myös näitä samalla. 1. There is, first of all, his statement to his parents in the temple.
ensiksi hänen sanansa vanhemmilleen temppelissä. Wist ye not that I must be about my father's business? Ettekö tienneet, että minun on hoidettava isäni asioita? We should note here that he was 12 years old at the time, and therefore the work with which he had been occupied as a soul was finished. Meidän tulisi muistaa, että hän oli tuolloin 12-vuotias ja täten työ, joille hän oli omistautunut sieluna, oli loppuun suoritettu. 12 is the number of completed work, as witness the 12 labors of Hercules, another son of God. 12 on loppuun suoritetun työn luku, kuten voidaan nähdä toisen Jumalan pojan Herkuleen 12 työssä. The symbolism of his 12 years is now replaced by that of the 12 apostles, the symbols of service and sacrifice. Hänen 12 vuoden symbolismin tilalle tulee nyt niiden 12 apostolin symbolismi, jotka ovat palvelun ja uhrauksen vertauskuvia. He was also in the temple of Solomon, which is the symbol of the perfect life of the soul. Hän oli myös Salomon temppelissä, joka on sielun täydellisen elämän symboli. Just as the tabernacle in the wilderness is the symbol of the imperfect, ephemeral life of the transcendent personality. Aivan kuten erämaassa oleva ilmestysmaja on katevan persoonallisuuden epätäydellisen ja lyhytaikaisen elämän vertauskuva. Christ was therefore speaking on soul levels and not only as the spiritual man on earth. Kristus puhui sitten sielun tasoilta eikä vain maan päällä olevana henkisenä ihmisenä. He was also serving when he spoke these words as a working member of the spiritual hierarchy. Sanoissaan nämä sanat hän toimi myös henkisen hierarkian aktiivisena jäsenenä. For he was found by his parents teaching the priests, the Pharisees and the Sadducees. Sillä hänen vanhempansa löysivät hänet opettamasta pappeja, fariseuksia ja saddeuksia. These points all indicate his recognition of his work as a world teacher. Kaikki nämä seikat osoittivat, että hän tunnusti työnsä maailman opettajana. Becoming conscious for the first time in his physical brain of divine intention or of the divine will, ja hän tuli ensimmäistä kertaa tietoiseksi fyysisissä aivoissaan jumalallisesta tarkoitusperästä ja jumalallisesta tahdosta. Let us note here that when we think about physical brain, we may think that it is just something concrete, but as a soul, but more as a monad, the whole purpose of our pilgrimage is to become conscious in physical brain about the divinity of oneself. Se, että fyysiset aivot voidaan katsoa, kuinka ne ovat vain jotakin konkreettista, mutta koko sielun ja monadin perspektiivistä tulla tietoiseksi fyysisissä aivoissa on koko meidän pyhinvaellusmatkamme tarkoitus. So let us not forget about it. Älkäämme unohtako sitä. Let us question also how much we are aware in our physical brains every day, or at least sometimes, about our divine purpose on earth in this life. Voimme ainakin kysellä itseltämme, kuinka monta kertaa, joka päiväkö tai edes joskus olla tietoinen omasta tarkoituksestaan tässä tämänhetkisessä elämässä. Important question to contemplate. Tärkeä asia pohdiskella. Then next comes his statement to his disciples. Seuraavaksi tulevat hänen sanansa hänen oppilailleen. I must go up to Jerusalem. Minun on mentävä ylös Jerusalemiin. After which he read that he steadfastly set his face to go to that city, jonka jälkeen me luemme, että hän suuntasi päättäväisesti kulkunsa kohti tuota kaupunkia. This was the intimation to them that he now had a new objective.
Tämä oli vihje heille, että hänellä olisi nyt uusi päämäärä. The only place of complete peace, which is the meaning of the name Jerusalem, is the center where the will of God is known. Ainoa paikka, jossa vallitsee täydellinen rauha, joka on Jerusalem, nimen merkitys, on keskus, jossa Jumalan tahto tunnetaan. The spiritual hierarchy of our planet, the invisible church of Christ, is not a center of peace, but a very vortex of loving activity. Planeettamme henkinen hierarkia, Kristuksen näkymätön kirkko, ei ole vain rauhan keskus, vaan vorteksi rakkaudellisesta aktiviteetista. The meeting place of energies coming from the center of the divine will. Ja niiden energioiden kohtaamispaikka, jotka tulevat jumalallisen tahdon keskuksesta. And from humanity, the center of divine intelligence, ja ihmiskunta jumalallisen älyn keskuksesta. Christ had oriented himself to that divine center. Kristus on nyt suunnannut itsensä siihen jumalalliseen keskukseen, which has in the ancient scriptures been called the place of serene determination and of poised, quiescent will, jota muinaisissa pyhissä kirjoituksissa on kutsuttu tyynen päättäväisyyden ja tasapainoisen ja uinuvan tahdon paikaksi. This statement marked a point of crisis and of determination in the life of Christ, and proved his progress towards divine fulfillment. Tämä lausuma merkitsi kriisin ja päättäväisyyden vaiheita Kristuksen elämässä ja todisti hänen kehityksestään kohti jumalallista täyttymystä. So we can question ourselves. What is that point for us of crisis and of determination of our divine life? Has it happened? Maybe many times in this life we renew this determined decision. Niin kuinka monta kertaa meillä on tullut tuo kriisi ja päättäväisyys omasta henkisestä elämästämme, kenties monta kertaa uudistamme sen itsessämme. So we will try to look all the time more and more consciously our reason to be on earth at this time. Pyrkikäämme nyt koko ajan aina vain tietoisemmin katsomaan, minkä tähden olemme tässä inkarnaatiossa ja tässä ajassa. So now we will move into the meditation, and I think we will again adapt some of the questions. Menemme nyt eteenpäin mietiskelyssä ja ehkä mukailemme pikkuisen näitä kysymyksiä. We start by breathing white light consciously. Aloitamme hengittämällä valkoista valoa tietoisesti. And see your co-disciples and your triangle group members in the light of the soul. Näen nyt kaikki kanssa oppilaasi ja kolmio jäsenesi sielun valossa. We have this kind of living connection in our hearts and in our minds, recognizing our friends, co-workers who are working beside you, approaching, moving forward as the band of brothers and sisters. Olen tietoisia kaikista kanssatyöntekijöistämme ja kuinka me kaikki liikumme eteenpäin. Sielu, veli ja sisko joukkuina. We visualize the flow of love and goodwill passing between the members of our triangle and the co-workers.
Visualisoimme rakkauden ja hyvän tahdon virran kaikkien kolmion jäsenten ja kanssatyöntekijöidemme välillä. And let us now question. Nyt kysykäämme and formulate clearly in one's own words the answers to the questions. Ja omin sanoin selkeästi muodostakaamme vastaus kysymyksiin. How it is today? Kuinka tänä päivänä, looking you as the member of a new group of world servers, katsoen itseäsi maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä. How much do you think about reappearance? Kuinka paljon ajattelet Kristuksen jälleen tulemista? Is that a fact for yourself? Onko tuo tosiasia itsellesi? Is there some kind of specific and fixed intention towards his coming? Onko sinulla joku pysyvä ja erityinen aikomus hänen tulossaan? How do you see and what do you think? Are your thoughts in alignment with the hierarchical intention? Kuinka itse näet, onko ajatuksesi virittäytyneenä hierarkisessa pyrkimyksessä? How do you see in your own personal daily life? Have you earned the right to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Kuinka itse näet, oletko ansainnut oikeuden seistä niiden suurten rinnalla, jotka ovat ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? And when we talk about these great servers, we talk about masters. Ja kun puhumme näistä suurista, me puhumme mestareista. And now, let us say in the light of the soul together. Ja sielumme valossa lausukaamme nyt yhdessä. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. And now look upon the world and what is the situation on earth. As best you can. Ja nyt katso maailman tilannetta ja minkälainen maailman tilanne on tällä hetkellä. Let us see the mass of men
glowing with a dim light. Nähkäämme nyt ihmismassojen hehkuvan himmeä valoa. And what is the quality of that light? Ja mikä on tuon valon laatu? Can you recognize it? Pystytkö tunnistamaan sen? The average humanity, tavallinen ihmiskunta. And now, here and there, points of brighter light, where the members of the new group of observers and the men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. What is the quality of this light? Mikä on tuon valon laatu? And now, through the creative imagination, visualize the vivid light of the hierarchy. Ja nyt luovaa mielikuvitustasi käyttäen näe hierarkian elävä valo. What is the quality of that light? Mikä on tämän valon laatu? See it streaming towards humanity ja näe se virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja nyt hitaasti sulautuen valoon, joka on jo ihmiskunnassa. Recognize how the quality changes, the etheric quality changes in environments when the vivid light is touching the average humanity. Tunnista, kuinka tuo elävän valon koskettuessa ihmiskuntaa sen laatu muuntuu. And how you are in that work. Ja kuinka sinä olet tässä työssä. Let us say the first stanza of the great invocation. Lausukaamme ensimmäinen stanza suuresta invokaatiosta. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan.
Let us ponder now upon the reappearance of the Christ. Nyt pohdiskele Kristuksen jälleen tulemista. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Mietiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. You may think, if Christ at this very moment would step through the door, voit mietiskellä sitä, jos Kristus juuri nyt tällä hetkellä astuisi ovesta. What it would mean to you? Mitä se sinulle tarkoittaisi? We can see that a part of humanity is yearning for his coming. Näemme, että osa ihmiskunnasta kaipaa Kristuksen tuloa. But then a part of humanity is really scared to death of light. Mutta osa ihmiskunnasta pelkää kuollakseen valoa. Scared to death of love. Pelkää kuollakseen rakkautta. And what about the will of God? Ja kuinka taas Jumalan tahto? We see that there is many things what has to be in place before he could come. Näemme, kuinka monen asian tulee olla kohdallaan ennen kuin hän voi tulla. One of them is that the churches and political groups have to begin to clean their house. Osa on, että kirkkojen ja poliittisten ryhmien täytyy alkaa siivota omia tahojaan. And everywhere where we see this cleaning work going on, let us support that process. Ja kaikkialla, missä vain näemme tuon prosessin tapahtuvan, auttakaamme sitä prosessia. And in Catholic churches we see that related to sexual abuses, one of that is belonging to the cleaning of the church. Ja myös katolisessa kirkossa tällä hetkellä tuo suuri prosessi, jossa seksuaalinen hyväksikäyttö pyritään karsimaan. Let us help in those processes. Antakaamme tukemme näissä prosesseissa. Let us now say the second stanza ja lausukaamme nyt seuraava stanza. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan.
Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivaltakaamme, että siinä määrin kuin kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. So let us say the third stanza. Ja niin sanokaamme kolmas stanza. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. And now we go into those practical plans. Ja nyt siirrymme käytännön suunnitelmiin. Let us consider practically what we could do during this coming week to further the preparations of the coming of the Christ. Pohdiskelkaamme nyt niitä käytännön toimia, mitä voisimme tehdä tulevalla viikolla edistääksemme Kristuksen tulon valmistumista. Let us remember that we are a part of the group of working forerunners. Muistakaamme, että olemme osa työtä tekevien edelläkävijöiden ryhmää. Who are called at this time to act and to do their part in the plan. Jotka ovat kutsutut tähän aikakauteen toimimaan ja tekemään osansa suunnitelmassa. In the presence of the angel, make a definite plan for the coming week and determine how you will help in the preparations. And write your plan down. Enkelin läsnäolossa tee tarkka suunnitelma tulevalle viikolle ja päätä, kuinka autat valmisteluissa ja kirjaa se ylös. And let us meditate on this about 2 minutes ja mietiskelkäämme tätä noin parin minuutin ajan.
And let us now respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. Let us recognize his vibrations. Wherever we may go, pystykäämme tai pyrkikäämme tunnistamaan hänen värähtelynsä, mihin ikinä kuljemmekin. Let us see us gather together. Näe meidän kaikkien kokoontuneen yhteen. And commit ourselves in his name. Ja omistautuen hänen nimelleen. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name. Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And now to the end. Let us sound 3 times Om. Lausukaamme nyt 3 Om, dedicating our threefold personality to the work of preparation. Omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. Thank you, dearest friends. Kiitämme, rakkaat ystävät. This was a little bit longer meditation because we took a little bit longer time in reading and talking. Tämä oli vähän pidempi mietiskely, koska alussa otimme vähän enemmän aikaa tuohon rukoilemiseen ja keskustelemiseen. But tonight we will continue with the Plurals Sisters and Shiva Brothers at 10 o'clock Finnish time, which is 7 p.m. GMT. And we have a process where we are meditating Mary's name, so whomever wish to be with us. Actually, it's the last year's recording. But anyway, it is also open to everybody. We meditate, as said, the names of Mary. Jatkamme Sinisen Ruusun sisarten ja Shiva-veljen kanssa kello 10 Suomen aikaa viime vuoden nauhoitteella taas uudella Marian nimistä. But then tomorrow we will continue. Also, we are communicating here with Michael, so we have 2
webinars tomorrow. So at 5 a.m. GMT we have the science of triangles, and then in the evening at 5 p.m. GMT we continue with the glamour work. Ja huomenna on siis 2 webinaaria kello 8 aamulla Science of Triangles työtä kosketteleva, ja sitten illalla taas kello 20 Suomen aikaan tuo työskentely, mikä koskettelee harhojen hävittämistä. So now, dearest friends, thank you very much again. Have a beautiful day or night. Lots of love from Finland, lots of support to all of you, and let us meet again soon. Ja toivotamme teille kaikille ihanaa iltaa, paljon rakkautta, kiitollisesti ja kiitollisuudella. Namaste. Instead